Hyvää päivää, rouva. Mitä teille tänään saisi olla? Ottaisin 100 grammaa parasta mainontaanne. No tottahan toki. Ehdottaisin teille tätä mainiota. Se on sitä parasta. Oi, miten mainiota. Miehenikin pitää mainiosta. Laitetaan sitä se 100 grammaa, eikä haittaa, vaikka menee vähän ylikin. Tottahan toki. Näin, olkaa hyvä. Kiitos. Hei hei. Mainio, se on sitä parasta mainontaa. Mä ostin Mainiolta mainontaa, se mun myyntihuolet parantaa. On Mainion mainonta humpeaa, se sut ilohymyn saa.